Silmät huomataan ja kehut kun huomaa. Ja... Hienoa! Don't say anyone. Just like you don't want to kill the motivation now in the beginning. So we go there and let the dog see the sheep. En mä ainakaan näy yhtään. Jos sulla on joku semmonen valta tai joku semmonen, niin saa mulla niin alkukanta niin kuin se sieltä käristä sulla. Missä vaiheessa Sit sä tarvitset täällä. Mut kuinka kestää? Niin, mutta se tuo niitä sua kohta. Joo. Joo. Hallitte, mut älä nuijaa. Mä menen koiran takkaa tuolta pois. Olen kammannut tukkani tänään. Mennään nyt saanaan pois. Tosi hienoa. Periaatteessa liinankin voit irrottaa, jos haluat. Ei se sitä tarvitse. Joo, sieltä kaikki. Joo. Hienoa. Tosi hyvä. Joo. Tosi hienoa. Jos sun on helpompi kävellä etuperin, niin kävele vaan. Kyllä sä sen näet sieltä silmäkulmasta. Et saa perssilläs. Hienoa. Joo. Ja sit jos sä haluat pyöriä siellä, niin anna pyöriä vaan. Hienoa, se oli hyvä. Tosi hienoa. Ja sit jos sul näyttää siltä, että susta tuntuu, että sulla menee liian kovaa, niin pysäytä siinä vaiheessa. Hienoa. Mendes, mene säijästykö? Sinne niin. Pitäis olla hommi, kun pyörii täällä. Hienoa. Hän haluaa kiertää sieltä. Hienoa. Ja siitä.
Teepä niin, että tuu sit läpi lauma ja pyöräytä koira sinne taakse. Me siitä vaan niinku... Siitä vaan ja... Sieltä kaikki. Hyviä. Noin. Katso, että olinko hyvä. Joo. Noin. Just tommosia. No tommosia nyt muutama. Nyt teiltä on peruskuljetus jo hanskassa. Juu. Sieltä vaan. Kaikki. Hienoa ja siitä. Tää. Ja siis vaan lauma läpi kerran vielä. Ai mennä ohi lampaat ja... Siitä kai. Lait vähän alemmas se keppi ja sitä maata. Just noin. Tää hommi. Tää luet, ota vielä yksi pyöräytys ja sit se on siinä. Ennen kuin motivaatio tai toisi. Työsti käiverä, Toyotti, korvaa. Oi, ja siitä. Ja siihen odota ja sit loppuu. Nyt oli hyvä. Hän laittaa sitten. Sitten taas vaihdat suuntaan ja voit pysäytellä hän välillä. Voit pysäyttää hän välillä. Sieltä, noin. Ja lähtee nyt mun mukaan, niin sä voit vaikka pyöräyttää koiran tonne, jos sä saat. Hyvä ja siinä. Hienoa. Siitä kaikki. Hienoa. Siihen taas pieni odota. Tää ja sit
sanottiin, että ei hitsi vietä. Ei me usko. Sitten ne asettui tällä alalla niin tähden muotoon. Ja joka kerta kun koira tuli, aina oli joku pää katsomassa sieltä. Sitten se pyörii ympäri, että auttakaa nyt, että näitä voi mihinkään. Nekin oli niin siis ja heti hoksasi, että voi mitään täällä. Ei paljon haittaa sielläkään, että ihan viihdyttää. Niin. Tää siellä huudat, kun oli. Joo. Muutama tommonen vielä ja sä voit ihan vaikka valjaista ottaa, tiiäks, että saatte tommoseen. Sieltä, joo. Koska hyvinhän sieltä näköjään nousee, kun vaan kato, tiiäks, antaa vahvistusta. Sieltä kerran vielä. Mene. Joo, sieltä. Mene vaan. Mene. Joo. Mene vaan. Mene vaan. Noin. Tule vaan. Sinne. Tule. Hyvä. Noin. Jes, nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Hienoa. Odota. Mene vaan. Älä jätä hän yksi sinne. Okei. Mä heitin sen ulos, kun se rupesi. Oh. Onkohan se noin dempsejä tuolla? Meidän täytyy kans vaihtaa, kato tossa sit jossain vaiheessa lampaat. Hienoa. Ja sieltä vaan. Ja sieltä kaikki sieltä. Okei. Joo. Teepä nyt niin, että jätä lampaat siihen. Eli pyhäkoira pysähtyy. Ota me niinku koiran kautta lampaita. Mene vähän tonne kauemmas koiran kanssa. Mä haluan vaan nähdä. Miten vaan. Ja sit ota uusi lähestyminen niin, että annat hänen hiukan suuntaa. Tiedätkö, että menette lampaita. Sit vaan siinä kadulle hakemaan. Siitä hakemaan. Oi. Siitä hakee. Oi, ja sit lähdet. Oi. Hyvä. Sieltä kaikki.
Mä luulen, että nyt varmaan on hyvää.